Luotia nopeampi. Veturia voimakkaampi. Hyppää korkeiden rakennusten yli yhdellä loikalla. Uskomaton muukalainen. Krypton planeetalta. Teräksinen mies. Teräsmies! Teräsmies käyttää jälleen kerran ihmeellisiä voimiaan taistelussa totuuden ja oikeudenmukaisuuden puolesta. Naamioituneena uutistoimittaja Clark Kentiksi. Mitä pidät professorin kokeesta? Se näyttää melko vaaralliselta. Toivottavasti kaikki sujuu hyvin. Hyvät herrat, ymmärrän, että yleisen turvallisuus on teille tärkeä seikka. Ehkä yhtä tärkeä kuin tämä koe on minulle. Mutta te haluatte, että minä luopuisin kokeilustani. Kokeilusta, joka on maksanut minulle 30 vuotta suunnittelua ja tutkimusta. Ha, se on mahdotonta. Tänään unelmistani tulee totta. Päämääräni on pyrstötähti Haukka. Minun ohjaamanani se putoaa kohti maapalloa ja sitten, kun olen tutkinut sen tarkoin, lähetän sen takaisin avaruuteen. Leikittelet luonnon voimilla ja vaarannat ihmisten hengen. Niin, jatkan kokeitani, vaikka ihmishenkiä menetettäisiinkin. Varoitan sinua, professori. Aiomme pysäyttää sinut. Ja minä varoitan teitä. Vaara kasvaa, jos sotkeudutte tähän. Seis! Kuunnelkaa syyhysormiset typerykset. Ettekö tiedä, että virtaa? Ilman virtaa kometta ei voi ohjailla. Painovoima vetää se kohti maapallon suurella vauhdilla. Lopettakaa, kuuletteko? Päätoimittaja. Hei päällikkö, virta on poikki. Täysi kaos hallitsee. Luis! Luis, mitä tapahtui? Luis! Katsokaa! Kunnossa. Kyllä, mutta kometta. Thank you.
meidän vivusta. Itsekin. Oi! Miten sinä tulit tänne? Teräsmiehen ansio.